Mitä sä juot? Fairia. Saatanan neekeri! Koska en oo fruit keikki, tuokaa eteen vaikka Rattle Snake tai SST tuora biseikki beefcake. Ne kaikki hoituu kun joku vittu leikki. Tai niinku pesarilla naapurin vammanen Heikki. Tai niinku miten muijas naamat valuu pois meikki, kun mä heitän kumitsen naamalle. Vaan siksi kun oot feikki, gangsteri. Ja oot saanut niin mut potkuu perseelliset nimes on foodblockeri. Ja kengennälki sopii perseellises kun avain lukkoon. Näytät ihan muumit peikol kun persees on potkittu tukkoon. Skeptinen anti-ailo sanoo, sun räppi se ei oo aitoo, kun se ei oo taitoa. Se voi hyvin johtaa juurensa sit, et muutsis tisseistä ei tullut koskaan maitoa. Kun se on lutka, vitu kuiva, ja sä oot tollanen pelletalipäännuija, joka jees vittu ansaitse elää. Vittu en ees jaksais jauhaa sust enää. Mä oon alaset rakennelmat rokkaan alas paskaks, kun niiden päälle tippuis valas. Hei kusipäät, tää pidetään salas, koska tää ei oo mitään salassa lastattu paska niinku Victorian salaisuudet, johon pukeutuu täällä Suomessa MC-suuret. Koska kaiken uhon takana ne on ristiin pukeutuvia transuja, ei mitään pikkukakkosen ransuja. Te ootte lankulla on kapu ja sanon kävelkää. Ja tämä uskallan sanon vaan, koska en pelkää. Vittu te ootte pelkkiä lokoja. Mähän pelkää teitä, pelkään ainoastaan krokoja. Koska niillä on hampaat, teitä vitun pellet ootte ku eksyneet lampaat ilman paimentaa. Teidän shitti on niin laimeeta, et sitä voi soittaa täysin ilman et tarttee vaimentaa. Volyymi suuressa universumissa jokainen on anonyymi. Homojen tosikkojen päässä kaikki riimit joutuu syyniin. No se on plaka niinku chapa chapsei mustava fella sano. Se oli vino silmä, straight outta Nagano. Ja sekin tiesit kommunismi on perseestä. Sen takia se pyysi 5 miljoonaa sen oma kustannes edestä, joka oli ihan paska, mutta mitä väliä kapitalismi rules. Hei, pyydetään kommarit tänne tulee. Kylää, vaikka joku vitu sunnuntai pyhä. Ja hakataan niitä vesareille, se tekee niille hyvää. Mao Zedong saa haistaa vitun, tai mikä vittu onkaan, toivottavasti täällä arvoisa päin honkaa. Ja kuolee, pistän kommarit mun dikkinuoleen, sen jälkeen työnnän jäätyneen lohen jokaisen niitten peräsuoleen. Sun levy läs on tuo skitti ja sen nimi on Dopey Shitti EP. Uutisflashi, sä oot CP, koska Dopey arvostelee komissio, johon kuuluu 5 läskihommaa joku MS fetissio. Ja mun missio on selvittää miten Naratsen tissit on. Ja kun mä saan se selville mun avoimesta rotuu fissio. Ja toiseksi shitti on vaan näitä paska niinku tää, jonka kuunteluussa hyvä fiilis jää. Niin hyvä, et haluu mennä itsensä tappaa. Tai sit lentää yli käen pesän ja alkaa larppaa. Jou, mä en pelkää mitään ennen sitä, et kun huomenna eläisin lännessä on niitä